Speedrunataan. Okay, let's go. Miksi mä nimeän tän maailman? Ekal läpi. Are you sure about that? Please anna hyvä siidi. Let's go! Aavikkoa. Very nice. Okei, tää voi toimia. Okei, eli eka juttu mitä pitää tehdä. Tuolla on villaga, hyvä. Niin on saada puuta. Saada sänkyjä. Saada rautaa. Ja päästä netheriin. Onks toi viidakkotemppeli vai trippaanks mä? What? Eikö se on joku kaivo vaan? That nigga's Mennään tripping. tänne kylään ensin ja katsotaan mitä me täältä löydetään. Puhu. Sänky, otetaan se. No, ottaa nää kohta. Tää on sängytteko. Please sano, että täällä on golemi. Chesti. Otetaan noin. Mitä? Lopettakaa. Okei. Ryöpään vaan teidän sängyt. Älkää musta välittäkö. Eiks täällä oikeesti ole golemia? Mä en oo nähnyt vielä. Chesti. Nyt on kauheesti. Ei, mä heitin mun leijat. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uh-oh. Täällä ei oo golemia. Really? Okei, otetaan vähän lisää heinäpaloja tästä, niin mä saan ruokaa itselleni. Okei, täällä on ainakin metsää, niin mä voisin mennä tähän suuntaan kattaa. Onks toi hylky? En tiedä miksi mä tein napin. Okei. Nyt mun tarvii löytää vaan ruokaa. Oh my god, bro. What's that, brother? Tossa on kaivo. Tai siis kaivos. Tässä on heppoi. Tuolla on lehmä. Eikö noin vaan heppoi? Ei noi oo ruokaa. Ei. Eikö ne on lampait? Millä chanssilla tästä ei tuu flinttiä? Kuinka monta kertaa mä oon nyt tehnyt tän? Lihaa. Ei, mä tarvii lisää kiveä. Mä tajusin just, että mulla on leipää. Ja mä oon tässä kokannut jotain. Okei. No pitäähän miehen vähän elää joskus. Vähän lammasta kylkeen. No niin, ja hyllyllä. Mä kuulin laavaa. Onko se laavapuuli? Tässä
Kas mun alla? Oh my god. Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Okei. Mä tiedän mistä mä löydän laavapuulin. Tää ei oo hylky. Oh-oh. Draunareita. Oh-oh. Oh-oh. Sano, että täällä on edes yksi chesti. Täällä ei oo mitään. Täällä ei oo mitään. Ja nyt mä oon täällä draunareiden kaa. Oh-oh. Mä menen tähän suuntaan, koska mä käytän mennä kaivokseen heti. Delfiinit. Ottakaa mut rantaan. Hei! Mä uin ihan sikanopee. Mä en tehnyt shieldia. No ehkä me kokeillaan tota uudestaan. Ekalle läpi. Let's go! Please aavikko, please aavikko. Joku hyvä spam pointti. Village viereen, village viereen. Se olisi hyvä. Oh my... What? Okei. No en valita. Katsotaas. Näkyykö? Onks toi kylä? Onks toi kylä? Se on kylä. Let's go. Käydään kattoo tuolta kylästä. Ehkä sieltä löytyy toi... Mikä se on nimeltään? Golemi? Iron Golemi? Kuulen zombin jossain. Miks? Otetaan ruuat nopeasti. Mennään seuraavaan. Mitä sä teet? Mä otan tän. Vaitsit en mä edes voi käyttää tota. Ihan turhaa. Yes! Golemi. Onks tää... Wait. Miks mä... Onks toi heppa? Mä luulen, että tässä olisi 2 golemia lähellä. Ei vissiin. Kaikki sängyt mulle vaan. Sano nyt, että täällä villagessa on edes 1 chesti. Please. Please. Täällä ehkä. Ei. No ei sitten. Terve. Oh, mulla ei blokkeja. Venä, mulla ei blokkeja. Mulla ei blokkeja, mä en pysty juokseen. Okei. I'm good. Nice. 4 rautaa. Toi on kyllä ihan hyvä. Toi on ihan hyvä. En valita. Otetaan vähän leipää tästä. Ja fire charge. Mä en edes tarvi flinten stiiliä. Tää on hyvä. Tää on kyllä tosi hyvä. Okei. Mä teen tästä nopeasti. Näin. Okei.
Eiköhän mennä. Mistä mä tulin? Täältä päin? Mun pitäis löytää laavaa. Tarvii niinku 1 tai 2 laavaa ja sit mä pääsen portaalista läpi. Toivon vettä eikä laavaa. Please. Maitoa. Miksei tässä voi olla laavaa? Tarviin 2 blokkia. 2 laavaa. Okei. Eiköhän tässä jossain lähellä ole laavapuuli. Mä saan sen sieltä. Are you sure about that? Mää. Jännä biomi. Mä en usko, että täällä veden lähellä on laavaa. Mun pitää varmaan mennä tänne suuntaan. No shit, Sherlock! Oh! Otetaan tuo. Proteiinia. Please, anna mun löytää laava. Have you ever had a dreams that you had Mä kuulen laavaa. Please. Please. Yes! Itse asiassa mä voisin kyllä tehdä portaalin suoraan tähän laavapuulille. Kokeillaan sitä. Eli pistetään tähän tää. Tähän tää. Oh fuck. Wait. Okei, tälleen. Ei. Toikin meni väärin. Venää, miten tää nyt tehdään? Okei, mä muistan. Ei hätä. Eli mä pistän tohon blokin. Näin. Mainataan toi. Yes. Okei, nyt se toimii. Pistetään toi. Yes. Okei. Okei, mainataan tästä tää pois. Näin. Ja nyt me päästään Nether. Venä. Mun pitää itse asiassa. Melkein unohdin. Shieldi. Se on pakko olla. No niin. Nyt voi mennä. Missä mä olen? Okei, mä otan koordinaatit ylös, että mä löydän takas. Okei, mennään tähän suuntaan kattoo. Ei.
Oh! Uff. Okei. Mä saan kulta. Bootsit itselleen, sit ne hyökkää muhun ihan turhaan. Nyt mun pitäis vaan löytää johonkin suuntaan. Uh-oh. Kuulen kästin. Fortressi! Chillaa. Ei, se despawnas, mitä? Mihin se meni? Okei. No, mä menen Fortressiin. Timantti, kultaa, otetaan ne tietysti. Ironi, otetaan. Siinä on blaze. Noniin. Siinä on vaan yksi. Tarvii enemmän. Missä spawneri? Siellä on yksi, mutta ei spawneria. Ei täälläkään. Oho! Voi ei! Kana oikeasti spawnas tänne. Tervetuloa. Sä nyt elät tätä elämää vähän niinku hard modella, kun sä spawnasit tänne Netheriin. My bad, I guess. Mut koita selvitä. Mitä sä katot? Okei. Tuppa tänne. Aiteit on lisää. Okei. Not a problem for me. Hei! Ai, lopeta nyt. Okei. Mä keksin mitä mä teen. Mä teen itselleni rauta-aseen. Noniin, let's go. Anna se. Mulla on invi täynnä. Nice. Eka blaze rodi saatu. Onks toi spawneri? Spawneri? Yes. No niin, hyvä. Ja mulla on vaikeusaste, kuten näet, normaali. Ei oo easy mode. No niin, ja siitä. 3 blaze rodia. Me tarvitaan vielä. No varavuoksi ainakin 5. Ainakin 5 vielä. Okei. Ainakin pari vielä. Mä en nyt tykkää. Oh my god. Miksi te lennätte niin korkealle? Please! Tulkaa alas sieltä. Please! Ei. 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 Okei, chillataan. Tuu tänne.
Jei! Okei, mä sain sen. Toi on nyt ihan liian kaukana. Okei, meillä on 7. Vielä pari tarvis. Okei, mä sain vihdoin tonkin ärsyttävän tosta. Oh-oh. Nyt niitä tuli 4. Haloo? Okei. Meillä on niitä 9. Tää on tarpeeksi. Nyt meidän tarvii löytää enderpearleja. Oh, ai. Toi sattuu. Tarvii lisää kultaa. Täällä ei ollut mitään. No just. Onks mä kuulen täältä, niin? Oh. Siinä meni mun hakku. Se on yläpuolella. Okei. Mä pitää päästä takas tonne. Takaisin. Olen saapunut takaisin. Ei! Tää on joku väärä reitti. Eikö se mennyt tänne? Joo! Menin. Pysykäähän siellä. Niin kaikilla on kivempaa. Tää on se, mistä mä tulin. Joo. Okei, mä menen tänne. Luulisin, että tänne spawnaa johonkin piglineihin. Ja nää on näitä zombipiglineihin. Huomaa, miten ne näyttää zombeilta. Mä tarviin niitä eläviä. Siinä. Oot sä vihainen? Et. Hyvä. Me tehdään tämmönen pikku jekku tälle äijälle. Hei! Hei, älä mene minnekään. Nice, nyt mä saan ekan. Nice, sain toisen. Yes! Perlei. Nice. Okay. Lisää mulle. Lisää. Nice. 13 perliä. No oliko siinä kaikki? Okei, no ehkä mä pärjään 13. Toisaalta mä haluaisin kyllä ehkä saada vähän lisää. Oliko muuta? No ei. Okei. Mennäänhän sitten mainaamaan kultaa. Please. Mene pois. Mene pois. No. Oh god. Ah! Okei, antakaa nyt lisää perleä, please. Noi ei oo perlejä. Yes! Yes!
Yes. Vikalla. Se oli vika goldi, mikä mulla oli. Oh my god, let's go. Okei, nyt mun pitää löytää takaisin. Nyt mun pitää vaan päästä takas. That's it. Mistä mä oikein tulin? Oh my god. Ei toi edes pitkä kuilu. Mä pelästyin, että mä tipun laavaan. Hups. Mistä mä oikein tulin? Eihän se täältä ollut. Ei varmana. Se oli tuolta päin ihan saleen. Joo, koska mä pokenin tota yhtä kästiä silleen, että mä tipun tästä alas. Siinä on mun cobblestonikin. Hyvä. Löyty. Ai. Jees, me löydettiin takas. Pois täältä Netheristä. Noniin, oli hyvä idea tulla tätä kautta. Koska me löydettiin niin nopeasti noi kaikki muut. Sä et pilaa mun runia. Nyt, mitä me tehdään? On hyvin yksinkertaisesti. Me löydetään endportaali. Yhdistetään Blaze Powderi. Enderpearli. Let's go. Missä suunnassa? Suoraan eteenpäin. Norttiin. Vähän Northwestiin. Okei. Tänne päin. Mä luulen, että se on vieläkin eteenpäin. Jep. Me ollaan kävelty jo 600 blokkia. Eli 600 lisää. Onko se vieläkin eteenpäin? Joo, on. Okei. Katsotaan, heitetään tää. Se on vieläkin eteenpäin. Ei oo mennyt rikki yksikään silmä onneksi. Lihaa! Okei. Se on tänne päin. Taaksepäin. Se on tässä biomissa. Oh my god, ja toi silmä hävisi. Mitä? 2 silmää hävii putkeen. Mä taidan itse asiassa ottaa tässä pienet nokoset. Eli tänne päin. Se on niin lähellä. Se on jossain. Se on jossain tässä. Se on täällä. Okei. Tää Creeperi auttoi mua löytämään tää endportaali. Okei. Täällä on ehkä vähän pimeetä, mutta koitetaan kestää. Yes! Mä löysin. Ja Creeperi odottaa mua siinä alla. Ihan niinku mä en näkis sua. Kaveri hei. Mitä sä oikein yrität?
kuollut tie. Okei, terve. Terve. Joo, kuinka monta teitä on? Hei, ampukaa toisemme. Jees, ampukaa toisenne. Au, au, au. Kirjasto. Ai, nyt lopetat. Lisää timanttia, mitä hittoa. Let's go. No niin. Nyt meillä on miekka. Meillä on kunnon kirves. Let's go. Näissä kirjastoista löytyy aina joku chesti jostain. En mä oikein tiedä, mitä mä hakisin sieltä. Etsitään vaan se portaalihuone. Lepakko. Portaat. Valoa. Oh, hi Mark. Terve. Lisää portaita. Hämähäkki. No, moro vaan. Mä annan sun kuule chillaa siinä. Mä en tiedä mitä sä teet, mutta... Ova. Okei, mini-zombi. Terve. Täällä ei oo mitään. Please. Missä se on? Mä oon ollut täällä. Oliks meillä täällä? Kai. Iron chestplate, ei tarvii edes tehdä sitä itse. Nice. Kuinka iso tää mesta on? Golden apple ja pearlit, on tosi hyvä löytää. We've been trying to contact you. Ai. Jou! Vitsi mikä trappi. Please sanoit. Ei kun toi on vaan joku mineshaft. Mikä tää on? Spawner-huone. Ilman spawneria. Hello. Jes, mä löysin stringiin, nyt mä voin tehdä bobin. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä juttu. Teen onkee vahingossa. Yes, mä löysin se. Oh my god, vihdoin. Come on, let's go. Okei. Mä pistän sängyn tähän. Nukun tässä. Ihan varan vuoksi. Ihan varan vuoksi. Noniin. Hei, pois siitä. Mitä vittua? Tässä on spawneri. Otetaan enderait käteen.
sitten en tee. Noniin. Hetkinen. Mä ehkä tarviin uuden shieldin. Mä tiedän, että mä heitin ne mun raudat just jonnekin. Tuolla rauta on hyvä. Noniin. Creeperi. Ei! Mut puuttuu puuta. Oh my god, man. Ei. Ja mä just käytin ton puun tohon. Mulla on tarpeeksi blokkeja. Let's go. Uh-oh. Ei missä sen, ei. Oh my god, what the hell? Ei. Toi teki ihan liikaa damagea. Ai. Ei! Miksi sä oot vihanen mulle? Ai! Mitä mä oon sulle tehnyt, hä? Noniin. Kuolihan se. Okei, se persaa. Nyt on mun chanssi. Ei se lähtee ja se hiilaa, voi hittoa. Mun täytyy tappaa noin kristallit. Okei, se ampui nyt, mitä mä voin mennä. Sit se on lähellä. Siinä on eka. Toka. Ai. Oh! Mitä? Okei, äkkiä sinne. Äkkiä takas. What? Miten on mahdollista?
Mulla on kaikki mun kamat. Ei hätää. Okei. Let's do this. Mä vaan jatkaa ylöspäin. Ei! Ei! Hoh! Please. Päästä nyt ylös. Okei. Wow, se yritti näyttää mut. Nää on helppoja. Oh my god, toi melkein lennätti nyt taas. Okei, mulla on vesi. Se ampuu ohi. Okei. Yksi enää jäljellä. Et tuu tänne! Oh my god. Please, mä en yllä siihen. Missä on? Missä mun vesi? Okei. Mä sain sen. Ei! Mik? Se nokkas mut! Miten? Mä oon ehtinyt reagoimaan. Hetikö se lähti? Ihan oikeesti. Mitä? Hehehe. Please. Tuli mene jonnekin muualle. Mulla on lohikärme, joka tappaa. Come on. Laskeudu. Noniin. Se tulee. Mitä? Please, Sony Lovi. Hei! Älä sinä mua tapa nyt. Please. Ei. Tää on se hetki. Nyt palataan sen
mä läpäisen tän. One hit. Wow, yes! Let's go! Let's go! Mä tiedän, mitä mä teen. Yes! Siinä on muna kädessä. Tunti 38. Let's go! Se olisi säästänyt ihan sikan aikaa, jos mulla olisi ollut vaikka joku stacki RV. Mut tunti 38. Se on ihan jees. Se on ihan jees kyllä. Huh.